kokenut kisakävijä Antti Aalto. Mitä kuuluu? No tällä hetkellä kuuluu kohtuu hyvää, vaikka hyppy ei ole ollutkaan mallissa tässä aloituksessa, mutta nyt on uusi viikonloppu ja sitten mukava rukalle tulla tänne niin kuin talvisiin maisemiin hyppäämään, niin mikäs siinä? Uusi maailmankausi tosiaan käynnistyi. Miten meni kesän harjoittelukausi ja miten on valmistauduttu tähän uuteen kauteen? No kesä oli hyvin vaihteleva hyppyjen suhteen, mutta kuitenkin parhaillaan kesähypyt oli aika hyviä, että täytyy sitten niistä ottaa koppia ja mennä eteenpäin. Tänä viikonloppuna tosiaan hypätään kaksi rukan kisaa. Mitä odotuksia? Jännittääkö? No ei oikeastaan ole mitään niinku tulosodotuksia. Se, että saa itsestä sen niinku sopiva hypy irti sieltä ja sen, tekee sen mitä pystyy, että sitten katsoo, että mikä on tilanne. Että ei oikeastaan sen kummempia tällä kertaa. No viimeisenä kysymyksenä, miltä tuntuu hypätä näin kotiyleisön edessä pitkästä aikaa, kun tulee katsojakin paikalle? No eihän siinä valittamista ole, että tietenkin kisa se on siinä missä muutkin, mutta tietenkin se on ekstra, että on sitten kotiyleisö paikalla siinä. Kiitos ja tsemppiä viikonloppuun. Kiitos.